Mitä sä näet, että mikä on niinku suurin haaste Suomen romaniyhteisölle? Missä sä näet, että tälleen niinku sä kuitenkin teet, sä oot osa yhteisöä, teet yhteisön vuoksi tai eteen niinku duunia, niin mitkä on sellaiset asiat, mitkä sulle tulee niinku mieleen, että okei, tää on meidän haaste. Musta tuntuu, että tää on se meidän ongelma. No, mä näen ehkä tässä niinku semmoista kaksi niinku tekijää tässä haasteessa, että yksi niinku haasteista on se, että kuinka romani nuori uskaltaa niin sanotusti olla ehkä oma itsensä siellä yhteisön keskellä, se, että ne, mitkä tietyt unelmat ja mielenkiinnon kohteet on jollakin tietyllä nuorella, niin uskaltaako se lähteä tavoittelemaan niitä sen yhteisöllisen paineen takia, koska se romani yhteisön paine on tosi niin kuin kova, ja mä uskon, että se paine on kaikissa eri niin kuin tämmöisissä kulttuuriryhmissä ja vähemmistössä niin kuin aika lailla sama, että sitä on myös niin kuin romani yhteisössä, mutta sitten taas niin kuin, ainakin omalla niin kuin henkilökohtaisessa elämässä niin kuin vanhempien ja perheenjäsenten ja suvun tuki on ollut tosi iso niin kuin osa sitä mun kehittymistä, niitä mun omia unelmien ja haaveiden tavoittelua. Ja niin kuin, ei kumminkaan ole niin hyvin, että niiden perhe tai lähipiiri tukee niitä. Mutta sitten taas se toinen puoli niin kuin siitä haasteesta on niin kuin se semmoinen liikatodistelu niin opiskelumaailmassa kuin työelämässäkin. Ja mä esimerkiksi itse koin niin kuin mun kouluajalla sitä, että mun täytyy tehdä kaksin tai jopa kolminkertainen työ, jotta mä olisin edetty verran samalla viivalla valtaväestön opiskelijoiden kanssa. Ja sitten ehkä toinen haaste myös niin kuin todistelu siitä, että jokainen meistä on yksilöt omassa niin kuin työssäni. Esimerkiksi niin kuin aikaisemminkin sanoin, että mä koulutan poliiseja, hoitohenkilökuntaa, opettajia, oppilaita. Mä pyrin aina painottaa sitä, että ihminen on niin kuin se yksilö, riippumatta sitä syntyperästään, väristään, kielestä tai uskonnollisesta vakaumuksestaan. Ja on niin kuin tosi tärkeää muistaa se, että ihmisiä on monenlaisia ja jokaisesta niin kuin etnisestä vähemmistöstä tai kulttuurivähemmistöstä löytyy niitä huonoja ja hyviä ihmisiä. Ja mä itse ehkä ajattelen sen niin, että se on mun mielestä Suomelle rikkaus ja itselle rikkaus, että on eri niin kuin eri maalaisia ystäviä, eri kulttuuritaustaisia ystäviä, koska aina ihminen on uutta. Et ehkä noin on ne haasteet, että se todistelu siitä, että sä kelpaat, ja sitten se todistelu siitä niin sanotusti se omaa yhteisöäkin päin, ja sitten se, että saa sen tuen niin sanotusti, tai perheen tuen, ja sitten just se, niin kuin, että se yksilöllisyys, niin kuin, ehkä itselle se on ilmiselvää se, että kohtaa jokaisen yksilönä, mutta jotenkin mä en niin kuin käsitä niin kuin semmoisia ihmisiä, niin kuin, että ketkä ei toimi näin, mutta silti mä oon joutunut niin kuin huomaamaan sen itsessäni, että mun täytyy myös itse olla armollinen niitä ihmisiä kohtaan, jotka ei välttämättä ole vielä tajunnut sitä, että kuinka tärkeää on kohdata jokainen yksilönä. Se on semmoinen, mistä mä muistan itteni koko ajan, joudun muistuttaa itteni, että hei Dimitri, sä et voi olettaa, että jokainen sun lähipiiristä tai sun ystävistä ajattelee tai on kehittynyt näissä asioissa samalle tasolle tai ylemmäksi. Mä itse, niin se on se, missä mä joudun niin itteni muistamaan, että muista Dimitri olla armollinen, niin sä et voi vaatia kaikilta samaa, mitä sä vaadit itseltäsi.